Mutta sen verran tietenkin täytyy sanoa, että nyt kun on mennyt 2 kuukautta ja maa huutaa hallitusta, niin jokainen joutuu itsensä kanssa miettimään, että maahan tarvitaan kuitenkin hallitus. Koskeeko tämä minua, koskeeko tämä perussuomalaisia ja mikä on sitten se kompromissin sietokyky, koska on paljon muita asioita, eläkkeet, koulutukset, talouskasvu, työllisyys. Mutta sehän tässä rassaa, koska perussuomalaiset, minä katson ja me katsomme, että me olemme olleet oikeassa tässä. Ja sen takia harmittaa voimakkaasti, kun tätä väärää politiikkaa jatketaan. Nyt myös talousasiantuntijat Suomessa, Ålandsbankenin asiantuntijat, Vesa Kanniainen, kansainväliset asiantuntijat, jopa Nalle Wahlroos sanoi, että tässä on Jari Häivä. Kyllä. Me emme ikävä kyllä voi mennä siihen keskusteluun, että onko oikein tukea vai ei. Se tulee varmaan jää nähtäväksi. Keskustellaan mieluummin nyt tästä hallituksesta, kun se on Suomelle akuutti tilanne. No se on vakava akuutti paikka. Mitä mieltä olet itse siitä, että hallitus tunnusteli asiantuntijat, Vesa Kanniainen, kansainväliset asiantuntijat, jopa Nalle Wahlroos sanoi, että tässä on Jari Häivä. Kyllä. Me emme ikävä kyllä voi mennä siihen keskusteluun, että onko oikein tukea vai ei. Se tulee varmaan jää nähtäväksi. Keskustellaan mieluummin nyt tästä hallituksesta, kun se on Suomelle akuutti tilanne. No se on vakava akuutti paikka. Mitä mieltä olet itse siitä, että hallitus tunnusteli ja käsitelty, mutta ei ole täysin pois suljettu, että tämä kriisi saa sellaisenkin muodon, että esimerkiksi Saksa yhtäkkiä sanoo, että se oli tässä, nyt alkaa saneeraus ja sitten tilanne on täysin toinen. Edelleenkään ei ikävä kyllä voida mennä sinne, vaan pysytään hallitusneuvotteluissa. No siinä pysytään. Ja miten keskusta? Mikälaisia ääniä sieltä on kuulunut? No aika monet keskustalaiset soittaa. Käsitelty, mutta ei ole täysin pois suljettu, että tämä kriisi saa sellaisenkin muodon, että esimerkiksi Saksa yhtäkkiä sanoo, että se oli tässä, nyt alkaa saneeraus ja sitten tilanne on täysin toinen. Edelleenkään ei ikävä kyllä voida mennä sinne, vaan pysytään hallitusneuvotteluissa. No siinä pysytään. Ja miten keskusta? Mikälaisia ääniä sieltä on kuulunut? No aika monet keskustalaiset soittaakin ja ihan ottaa Eli ei ole kysymys pelkästään 2-3 äänestyksestä. Tietysti jos se vakausmekanismi tulee, niin sehän on sitten tullut ja käsitelty. Mutta ei ole täysin pois suljettu, että tämä kriisi saa sellaisenkin muodon, että esimerkiksi Saksa yhtäkkiä sanoo, että se oli tässä, nyt alkaa saneeraus ja sitten tilanne on täysin toinen. Edelleenkään ei ikävä kyllä voida mennä sinne, vaan pysytään hallitusneuvotteluissa. No siinä pysytään. Ja miten keskusta? Mikälaisia ääniä sieltä on kuulunut? No aika monet keskustalaiset soittaakin ja ihan ottaa yhteyttä ja sanoo, että